Mä oon Joonas Tuomivaara, työsuojelun valtuutettu, työläisaktiivi, monessa mukana AY-liikkeessä. Joukkovoima on mun mielestä hieno kansanliike, jossa on mahdollisuus laajentaa ihmisten näkemystä ja ymmärrystä siitä, että kuinka tuhoisaa leikkauspolitiikka on ja miten laajamittaisia nämä niin kuin leikkaukset on ja miten ne koskee niin kuin eri kansanosia. No, mikä leikkauspolitiikassa huolestuttaa erityisesti juuri sua? No nimenomaan tämä, että se palvelee oikeastaan vaan eliitin etuja. Ja se ei ole edes niin kuin kansantalouden kannalta mitenkään hyödyllistä, vaan sillä oikeasti ajetaan, se on valtapolitiikka ja sillä ajetaan rikkaiden etuja. Mä oon sitä mieltä, että jokaisella ihmisellä on oikeasti aito mahdollisuus vaikuttaa itseään koskeviin asioihin. Ja mielenosoittaminen on keskeisesti yksi näistä vaikuttamiskeinoista. Ja se osoittaa hallitukselle, että tätä nykyistä menoa ei enää pitkään jakseta. Sipilä, Soini, Stubb. Me ei luovuteta ennen kuin te olette pois vallasta.